Tervetuloa Every Pike Countsin 4. kaudelle, rakkaat katsojat. Luvassa on kaikkien aikojen kausi. Pisteenjako on sijoitukseen pohjautuva. Ensimmäinen sija 6 pistettä, toinen sija 5 pistettä ja niin edespäin. Kilpailu on 3-päiväinen. Ja jokaisena päivänä kisaajilla on erilainen haaste edessään. Ensimmäinen kisapäivä on Big Five-päivä. Eli kisataan 5 pisimmän hauen yhteismitasta. 5 korttikalasta maksimissaan 2 saa onkia live-elektroniikkaa hyödyntäen. Toinen kilpailupäivä on Big Fish-päivä. Eli kisataan päivän isoimmasta kalasta 2 kategoriassa. 3. kilpailupäivä on määräpäivä Vaasan vesillä, jolloin on myös ekstrapiste jaossa, mikäli joukkue löytää kappale rallin keskeltä myös metrisen hauen. Kilpailijat saavat 2. ensimmäisenä kisapäivänä kalastaa missä päin Suomea tahansa. Merellä, järvellä ja joella. Finaalipäivä ratkotaan Vaasan haukirikkailla vesillä. Joukkueet saavat aloittaa 1. päivän mihin aikaan tahansa, joten hypätään 1. kyytiin jo saman tien. Tiki! No niin, no. Kello on 5.30 aamulla. Aikainen lintu madon nappaa. Team North Silver. Koko kansan suosikki kaksikko. Jani Haavisto ja Tomi Tikkanen. Aikaisempina kausina niin kirvelevästi oltu 2. Nyt me lähdetään hakemaan 1. Se on normaalisti meidän toimintatapaan kuuluu, että semmoisia varmoja peruskortteja, mutta nyt kyllä lähdetään hakemaan 6. taivaalta. Saas nähdä, että treenit on mennyt hyvin, ei kalan kalaa. Katsotaan, miten meillä menee. Joo. Mutta me tiedetään, että me ollaan vesistöillä, että me voidaan tarjota katsojille isoja kaloja. Niin toivottavasti niillä on tänään suu auki, koska aikaisemmin ei ollut. Kyllä. Niitä löytyy täältä. Kyllä. Tee mitään. Olin. Rapala on 1. joukkue, joka aloittaa Every Pike Countsin joelta. Rapalan joukkue on viime kaudelta tuttu kokoonpano. Aapo Kettunen ja Ville Lohi. No niin, tervetuloa Every Pike Countsin 4. tuottarille ja Ville on tuonut meidät tänään kotipaikalle. Ollaan joella. Pikkusen erilainen tunnelma kuin viime vuonna. Viimeksi oli täys helle. Joo, nyt on ihana keli. Kyllä. Vähän on playeritunnelma. Kyllä. Nyt alkaa tosi peli. Silloin meikäkin on ottanut, niin on 5 viikkoa pitänyt, että me ei itse käynyt täällä ollenkaan kokeilemaan. Se voi olla, että ei lyö ollenkaan, mutta sitten voi lyö tosi lujaa. Ville on laittanut aina kuvia pikkuhiljaa, että mitäs täällä on. Niin, joku saa heittää. Nyt mennään. Seuraavaksi autoa pakkaa 2 edellistä kautta voittanut joukkue. Team Gap. Kapteenina Mika Mujunen ja uutena kasvona haukispesialisti Mikko Kukkonen. Tai kuin kaljaveto. Ensimmäistä kalasta. Senttiveto. Mikä kokonaan? Sanon, että... Sano 109. Mä oon sanonut kans, mutta mä sanon sitten, että 111. Kaljaveto. Kaljaveto. Sehän käy. Tervetuloa EPC4-kauteen. Me ollaan Team Gatoria. Tänä vuonna mä onkin Kukkosen kanssa. Kukkonen voi estellä itsensä. Mitäs tässä on esittely? No etunimi olisi hyvä. Kukkosen Mikko. lyhyt ja ytimekäs. Seuraavaksi rampilta löytyy kisaamme täysin uusi joukkue. Team Shimano. Juha Penttilä sekä Ruotsin lahja kilpakalastukselle. Pelle Sen. Hello everybody, my name is Pelle Seth and welcome to Every Pike Counts Season 4, Episode 1. We are in the beautiful archipelago of Finland and we're gonna like rip some lips, get some pike today. So now we're gonna launch the boat. Stay tuned guys. As we said, we're Team Shimano. We are actually launched the boat now and we're gonna go out. The plan for today. The rule says that 2 fish with live scope, 3 without,
So the top five, I don't think that maybe we're going to use it so much today, Juha, the live. Try to do it old school, yeah, mostly. Yeah, let's head out the water and start fishing. Super pumped for this, it's going to be awesome, right? Yes. Yeah, let's go. Let's do this. Let's go. Seuraava joukkue ei vielä kiirettä pidä, vaan venettä pakataan rauhalliseen tahtiin. Team Daiwa, pohjoisen haukimies Matias Aho sekä kiven kova Mikko Riekkinen. Daiwan taktiikka on lähteä vasta myöhään vesille, iltasyöntiä etsimään. Samalla iltapainotteisella taktiikalla lähtee myös viimeinen joukkue etsimään suurhaukia. Team Abu Garcia, koko kansan Antti Heinonen sekä Jani Jättikala Karonen. Tänään siis Big Five-päivä, eli viittä pisintä haukea haetaan. Ja ennen kuin päästetään kisaajan vauhtiin, kurkataan vielä tämän kauden sponsorit. Pääsponsorina erä- ja kalastusalan erikoisliike Kurre. Min Kota, se aito ja alkuperäinen vuodesta 1936. Hummingbird, näe enemmän ja tarkemmin. Mercury, parasta perämoottoriosaamista. Pedosta on tullut 5 uutta väriä. Tässä on yksi Hope Psycho, löytynyt aikaisemmin ainakin hakujerkistä. Tuossa on vielä, kun tuo pyrstö on vielä tuo sama, tuo on vielä enemmän herkkua. Tää on vielä enemmän. Ihan tommonen kirkas. Ville ei tykkää, mä tykkään. Noni, no niin, sä oot. No ei ollutkaan mikään iso. Mutta kala kuitenkin. Otetaanhan haaviin heti. Niin. No otet kastellaan. Niin, kato. Saadaan tuoksu siihen. Saadaan. Tuoksu haaviin. Kato, ei vapauta koko pussia, kun on niin iso pussi. Semmosta. Hei! Siko! Onneksi ei ole mikään 120, se leijuu, sit oot sykoa koko päivä. Kato! Wow! 62. Sehän oli. Peli auki. Nätti pikku pirteä hauki. Äijä rupes riimittelee. Huomasitko yhtään itse? Peli auki. Nätti pikku hauki. Boo. Boo. Nyt vaihdetaan paikka. Tässä herkut on Today is the top 5 day, the first day, the first episode. So you're allowed to get 2 pikes with the live scope if you want it, and 3 without. Our plan is to start today to fish shallow waters. We are in the archipelago in Finland. So we're gonna go some power fishing today, Juha. Yes, we do that. Yep. And we are gonna try also some live fishing, but we are not sure how it's going to work. How it's going to work. Shimano tunnetaan erityisesti laadukkaista keloista ja vavoistaan, mutta nykyään heiltä löytyy myös omia viehemalleja markkinoilta. Okay guys, this is the new jerkbait from Shimano. It's the Javelin jerk. This one is suspending, so it's like totally floating in the water, you know, suspending in the water. A new one will come out when you see this. It's gonna be in the market. This is the sander color. I will start with a little more discreet color, just to feel it. And we have about 13 degrees in the water, so I think jerkbait will be super. But we need to feel it, so super pumped for this. Every pike counts, everybody tell me that this is the shit to be in, and me and Juha are really gonna enjoy this. So let's put it on the line and catch pike. Leader touch. Do it, man. That do will it. Not count, right? Every pike counts. Every pike no, counts. It's. I think it's not part of our big five. So. Yeah, you can. You have it. Yeah. I have it. We will not measure that, right? I think we don't measure this no. one. This is a bit too small for our big five. Hopefully, because if our big five is this size. Yeah. We're in deep shit, so.
nämä ensimmäisen päivän säännöt puoltaa meidän mielestä tuo sokkokalastusta aika vahvasti, kun tämmöiseksi sokkojärveksi niin valikoitu meillä nyt tämmöinen hyvin matala rehevä järvi ja oikeastaan vielä niin, että 80% järvestä niin on ihan tasamatalaa liejupohjaa, mihinkä se kala ei välttämättä mene, että ne löytyy ihan selkeästi siltä 20% alueelta. Me tiedetään, että täällä on isoja kaloja, täältä on saatu isoja kaloja, mutta ongelma tässä on nyt on se, että monesti tämmöiset ison kalan paikat, niin ne nyt ei ole määräpaikkoja. Et tänään on meillä selviytymistaistelu, jos me saadaan 5 kalaa lapulle, niin me ollaan tyytyväisiä. Monesti jos 5 kalaa täällä saa, niin kyllä siellä yksi jopa kaksi on sitten hyvää, että no, katsotaan, kalsetaan ensin. No pitkä päivä. Mietitään ruokatauolla. Oikeastaan ennen ruokataukoa pitää miettiä, mitä me syödään ja grillataan. Nee. Kyllä. Nythän täällä tuulee tosi lujaa, mutta positiivista on se, että me ollaan kunnon kiululla matkassa tällä Tikkasen yli 6-metrisellä Nordsilverillä. Että eihän tänne nyt periaatteessa sellaista keliä voikaan tulla, ettei me tällä pärjättäisi, mutta siellä saattaa muutamalla muulla joukkueella olla tuulessa pientä tekemistä. Noin reenikuvien perusteella, niin en mä tiedä. Meillä on kutakuinkin samankokoiset tonnikalapurkit tuolla lounasrasiassa, kuin millä nämä yhdet on kalassa. Joo, kyllä. Kato, pidempi kuin 6-5. Se on vaan niin hita hoikka poikka. Kato, se on saanut vähän runtua. Niin no. 6-5. Se oli hoikka. Näyttää ihan joltain 50. Minusta tuntuu, että iso ei ole vielä oikein herännyt päivään. Ei se vielä on aamupalalla. Niin. Tai ei ole aamupalalla, ei, vaan ei ole aamupalalla. Se on vielä sängyssä, ei ole noussut aamupalalla. Nyt kun tuli toi möllikkä esiin, me luulen, että tää voi tehdä ihan hyvä. Se voi olla. Vähän aika lämpenee keli, mutta sitten taas niinku virtavedessä, niin tuollahan ei ole silleen mitään merkitys, vaikka se paistaa ihan täysin koko päivän, niin tuo pintavesi ei ole yhtään sen lämpöisempää kuin... Joo, vaihtuu koko ajan. Se ei tule sellaista vaihtelua siihen. Shotti vähän läheltä otti, pikkasen otti läheltä. On aika jäykällä jarru, niin täältä joutuu kaivamaan. Olisi valmis. Ihan any day, Apo. Jos vaan. Riitin. No nyt se innostui. Nyt se on vähän löysämpää. Breaking day. Sit se ainakin laitiska saa tuota. Nyt se jää tonne laatana perämoottorille. The river bikes are so strong, you know? They fight it like boo. Hyvä kala. They fight it like boo. Hyvä kala. Kato minkä paksunen nyt nisku. Jumalauta. Ei ole pitkä, mutta on turakko. Eikö ole turakoita? Mitä? Come on, Ville. Niin on. Sen takia on aika... Kaveri otti tuosta 30 sentin päähän. Se painoi tuonne venealle, kun oli jarrut tapis. Meinaas tulla pikku paniikki päälle. Kiva oli painaa. Onneksi oli pitkä vapaa, painaa 7 jalkaa tuonne veteen. Se on 88. Mut hei, on lihavassa kunnossa. Tää tulee yli tästä lavetista. Upea ja paksu jokihauki.
niin kuin tosiaan tänä vuonna vähän erilainen nämä säännöt, että eka päivä on 3 kalaa sokkona ja 2 livellä, niin siinä sokkokalastuksessa, niin sitä kun ei tiedä, meneekö siinä tunti vai 5 tuntia vai 10, niin... Niin, sen takia ruvettiin ensin heittää livekaloja, että toiveissa ja odotuksissa olisi saata sen niin kuin suht järkevää aikaan pois, niin sitten voitaisiin käyttää loppupäivä siihen sokkokalojen heittoon, koska kun Mika sanoi, siitä ei koskaan tiedä, miten pitkään se ottaa. Mm. Ja nämä paikat, mitä me tänään heitään sokkona, on hyvin samantyyppiset, ne on niin kuin patteja, kivikoita, että ei ole matalaa kaislaheinää eikä tämmöistä. Niin joko ne antaa kalaa tai ne ei anna, onko se hyvä hauki? Oh, siinä on iso kala. Tuo on 1,90 m. Mennään kukkonen sekuntia. Mä löydän parkki. Riittikö pitää? Joo, hyvin riittää. Hylkäs. Kumivaihto. Kukkonen, otaks 2-5 vai minkä? Ei kun mä heitän ton 18. Ei kun 22. Siinä on hyvä nyt. Siinä. Minkä väri sä laitat? Motorola Pur. Ne saattaa se just 1,90 m olla. Ei oo. Eikö? Onko 1,12 m? Ei. 106 ehkä. No mut hei, ihan hyvä kala. Oluet kuitenkin. Pienempi kelpas. Kukkonen vaihto pienempää. 22 senttinen. Oliks Motorola Burba? Oo. Oh. Kova peli. No niin. Sanoiko 106? Äijällä on kyllä silmäpönä tikis. Onko 7? Ei 107, ei. On 107. Nyt on pää kiinni. Osuu just. Komea avauskala Gatorille. 107 senttiä vahvaa järvihaukea. Daiwa alkaa pikkuhiljaa lähtemään ramppia kohti. Mulla on tässä mitään paikkaa, että hakalaan, niin mä voin lupata, että 40 senttiä myös aika rikki useampaa kertaa. Nyt toki mitään Lapin plus 4,5 plus 50, mutta niin kuitenkin 40 on isoa, mikä mä oon saanut tästä. Joo. Daiwa on toinen joukkue, joka lähtee joelle haukikalaan. Heillä on rapalaa selkeästi pohjoisempi virtavesi kyseessä, ja taktiikkana painottaa iltasyöntiä, joten he viivyttävät aloitustaan vielä. Mikäs siellä? Onko tää kivi? Ei oo. Se on sellaista ruskeeta, tosi kovaa korteikkoa. Ei jumakaan. Missä se on? Mä vedän siihen. Täytyy vetää irti, ei me tässä voida hirveän kauan nyt niinku kikkailla sen kanssa. Nyt lähti. Missä kohta? Melko tuli joka korteikko. Se on sellaista ruskeata saatanan kovaa heinää. Siihen me kiinnikin jäädään vähän väliä. Ui, mitä täältä löytyy? Mitä löytyy? Tässä on meidän karkit. Hyvä. Tän päivän. Pärjät sä tän päivän? Maitosuklaata. Marianne. Oi. Vai otetaanko ne vasta kahvin kanssa? Kahvin kanssa. No sehän tarkoittaa se, että meidän täytyy kahvit. Otatko muffinsia kahvin kanssa? Ei, kun ihan vaan suklaata.
Mä ostin näitä skiflaria. Sitten mä ostin sulle niitä sellaisia. Missä ne on? Hyvä ruoka. Kato näitä mä ostin sulle. Oi. Ota. Shimano on ainoa joukkue, joka on lähtenyt merelle hakemaan Big Five-korttiaan täyteen. Ollaan hetki kalastettu tätä matalampaa lahtea täältä. Vaihdettiin puolta. Tuolta yksi pieni tuli tuolta päädystä. Vaihdettiin puolta. Tuuli on työntänyt tähän nyt pari päivää suurin piirtein tälle puolelle. Niin katsotaan, jos tästä vaikka löytyisi se kala tältä puolelta. Muuten täytyy vaihtaa paikkaa. Että aika rauhallista on ollut, mutta veden väri on ihan hyvä ja veden lämmöt on pikkusen vähän 13. Että pitäisi niinku olla ihan niinku place to be, mutta katsotaan nyt sitten. Kalat on välillä vähän oikukkaita, mutta eiköhän se tästä. Pitää muistaa, että se on vasta eka paikka. Meillä on vielä vaikka mitä hyviä paikkoja jäljellä. What was that? Weird sound. I think the best way now is to change lure, see what they want for today. So just don't fish with the same lure the whole time. Actually I'm trying a spinner bait now just to see how active they are, but it's 13 degrees in the water, so I really don't know, but let's see. Like, you know, we need 5 big ones today. We will try to get the one without live scope in this area. Then we have a spot that we can fish live scope, but but with this wind it can be a bit tricky because we are not that good at using live scope for pike, so we use it for other stuff, but we will try that also. Vielä on ollut turhan hiljaista, mutta oikean kaislan löydettyä voi tahti muuttua nopeasti. Look, there's a deer. Give me the fire. See it? Oh, it's beautiful. Yeah, nice. He came to watch Swedish movie star Pelle Seth. He wanted your autograph. Where is the deer? I don't know. I don't see it anymore. Okay. Okay. There, it's on the tree line. Listen. Wait, that's come back. It was the wrong call. It's the mating sound. Of a moose for a deer. Yeah, it could work. Tätä on odotettu. Koko pitkä talvi. Meikällä on varsinkin ollut semmoinen kevät, että kalahommi on jäänyt vähemmän aikaa kuin ikinä ennen, niin nyt on äijät on aivan niin kuin täpinöissä. Niin kuin pikkupoikana konsana, kun pääsit ekan kerran haukia pyytää kevään. Kohta on 5 metriä kortilla. Niin jo. Siinä ei mene kauu. Ei mene. Joo, me ollaan tässä nyt treenattu. Mä oon ollut viimeisen viikon vesillä oikeastaan. Liikkunut tuolta Itä-Suomesta länsirannikolle ja länsirannikolta takaisin Itä-Suomeen. Ja Itä-Suomessa oli ihan hyvä meininki, mutta sitten mun Matiaksen kanssa päätettiin, että kun nämä säännöt on sellaiset, että ensimmäisenä päivänä pitää onkia 5 kalaa, joista 2 saa olla livellä, niin Itä-Suomesta mä en saanut tarpeeksi isoja sokkona heitettynä. Että livellä tuli kyllä isoa kalaa, mutta sokkona ei, niin nyt meidän plääni on siis se, että ollaan Matiaksen mansikkapaikoilla ja tullaan vetämään täältä yli 5 metrin korttia, että olosuhteet on enemmän kuin hyvät tällä hetkellä. Oikeastaan kalastan näitä patteja kahdella lailla, että vähän riippuu aina. Jos on tyyni ilma, että ei ole niin kuin pinta rikki, niin silloin mä yleensä ankkuroi veneen tonne niinku kauemmas patista ja heitän ensin sen patin päällysen. Mutta nyt kun on tuulta ihan reilusti, niin sitten mä ajan suoraan patin päälle ja ankkuroin siihen patin päälle ja mä heitän
normaalisti 2 kierrosta aina ympäri veneen. Eli 8 heittoa ja vaihan seuraavaan ankkuripisteeseen. Sitä mä hinkkaan sitten päivästä riippuen aina miten pitkään jaksaa, niin useamman kierroksen saattaa mennä 3 kierrosta, et ei tuu mitään, ja sit sä saat 4 kierroksella, sä saat vaikka 5 metrin kalaa, että mä meinasinkin, otetaan toi seuraava. Tää on semmonen pahkura, että tästä aika harvoin niin kun tulee montaa kalaa, mutta tästä mä oon varmaan saanut suurimmat kalat sinne. Tossa se kokee. Laitaanko se parkissa? Auksukake on. No. Tarvitsi tuota hissi? Siinä on kala. No no. Noni. On metrikala, on hyvä kala. Piti käännistää Yamahan. Niin näköjään sen lauke. Ei se ihan metri. Ei, mutta se on niin ihan hyvä heitto. Ihan hyvä heitto. No. Arvaa mikä väri. Oh. No Motorola Burbatti. Oh. Sama väri kuin äsken, mikä kukkoseen toimi, mutta 2.5 kätmys. Onhan se metri. Tässä on metri 2. Se on 2. Hyvä kala. No. Se on hyvä niin kuin sokkokala. Joo, joo. Tosi jees. Tehdäänkö semmonen vapautus tästä vaan? Heippa! Heitetään nyt muutama heitto vielä, kun ollaan ankkurissa. Täällä on äijän paino täällä. Joeltaan on niinku, niitähän on Suomessakin on yllättävän paljon jokia, on isompia pieniä. Melkein kaikissa suomalaisissa virtavesissä kannattaa muistaa se, että niistä tarvii lähestulkoon aina jonkunnäköisen erikoisluvan. Että niissä ei valtion kalastuksen hoitomaksuluvalla pysty kalastamaan. Että ne on, yleensä niissä on jonkunnäköistä lohikantaa, niin silloin niitä joutuu ostamaan erikseen sitten luvan niihin paikkoihin ihan niiden lohikantojen tarkoituksen mukaisesti. Ja vaikka kalastaisit haukea tai ahventa, niin se kannattaa selvittää heti ensimmäiseksi. Sitten tietysti, jos siellä on jotain erikoissääntöjä ja määräyksiä, rauhoitusaikoja, ne koskee myös, että vaikka lohipitoinen joki menee syksyllä rauhoitukseen, niin se tarkoittaa myös, että ei siellä haukeakaan saa heittää syksyllä. Se on myös silloin koko joki rauhoituksessa sitä myöten. Ne on ne lähtökohtaiset suurimmat erot niin kuin merialuekalastamiseen, mutta sitten niin itse ihan kalastukseen, niin varmaankin se, että siinä pitää enemmän ehkä miettiä sitä, että miten se hauki sitten milloinkin niin kuin käyttäytyy ja liikkuu. Että lämpöinen vesi, niin se tykkää käydä vähän hapekkaammassa vedessä, virtaavaa vettä, vähän kiviä, heinän suojaa. Sitten jos on kylmä vesi, niin virtavia voimia, niin se ei todellakaan ole silloin siellä virrassa, että se tekee kaiken työn siihen, että se pääsee mahdollisimman helpolla. Samoin sitten kun ne saalistaa, niin ne miettii sen paikan sen mukaan, että missä niiden olisi niin kuin helppo olla ja mistä niiden olisi helppo syödä. Että just, että jos on joku kova virta, niin sen virran kulma tai ihan virran allakin voi olla. Et myöhän ei nähdä, jos menee tosi kova virta yli, niin myöhän ei nähdä, mitä siellä alla on. Et siellä voi olla suojapaikka sen virran alla. Et se on vaan sit ihan kokemuspohjaisesti. Sitten semmoista virranlukutaitoa, että yhtään ei haittaa, jos on koskikalastustaustaa. Omasta mielestä tämä kesähauki on hyvin paljon samanlainen kuin esimerkiksi taimen koskialueella ja jokialueella. Että suht samoissa paikoissa saalistaa ja elää. Et siinä ne varmaan niin kuin lähtökohtaisesti on suurimmat erot. Ja yleensä se, että ne on huomattavasti vahvempia kaloja, kun ne joutuu siellä virrassa elämään koko elämänsä. Sieltä! Ja puita! Ja puita! Onko se se ei, yksi? Ei oo, 7.9. Kurkataan tässä vaiheessa scoreboardia ensimmäistä kertaa. Korttikaloja vasta rapalalla ja gatorilla.
joten sijoituksia on vielä turha spekuloida. Live-elektroniikan avulla saadut kalat on merkitty taulukkoon keltaisella. Pääsponsorimme amerikkalainen Minkota on uudistanut mallistonsa. Tutustutaanpa siis Minkota keulamoottoreiden uusiin ominaisuuksiin. Kaukosäätimestä löytyy perinteiset normaalit toiminnat, spotlocki, ajo-ominaisuudet sekä täällä on 4 omavalintaista painiketta, mihin pystyy sitten tarvittaessa omia valintojaan tallentamaan. Esimerkiksi jos vene on kytkettynä OneBerg Networkiin, niin meillä on vaikka matalavesiankkuri, niin sekin me pystytään ohjaamaan nykyään tällä samalla kaukosäätimellä, eikä tarvitse erikseen olla sille matalavesiankkurin omaa kaukosäätimellä. Mun mielestä niin kuin semmoinen toiminto, mikä omaan käyttöön kaikista parhaiten toimii, on se, että tästä näkee nykyään syvyyden sekä veden lämpötila, jos se on liitettynä luotaan laitteisiin. Lisäksi näitä samoja toimintoja, mitä tässä kaukosäätimessä on, pystytään ohjaamaan täysin mobiilisovelluksen avulla, joka on ilmainen omalta puhelimelta, tai sitten jos on Hummingbirdin luotaan laitteet, niin suoraan sieltä näytöltä. Tsekkaa siis tarkemmin Minkotan keulakone mallisto kaudelle 2024. Abu Garcia on myös saanut veneen pakattua, mutta edelleen kellotaan rampin lähistöllä ja odotetaan oikeaa hetkeä aloittaa kilpailuaika. Team Abu Garcia, Antti ja Jani jälleen kerran seikkailemassa. Tämä monesko EPC tämä nyt on? En mä muista. Elikkä tämmönen järvi, missä on tumma vesi, ollaan pohjoisessa ja kala on tossa varmaan pari viikkoa sitten kutenut. Kalastetaan tällaisia todella kasvustoisia lahtia. Nyt on aika hankala keli, että tuo 6-15 tuuli. Tämä on aika avoin järvi ja nyt tultiin aloittaa tähän tyyneimpään lahteen. Korteikko, kaislikko, vitaikko tullaan kalastaa nyt alkuun aika pitkälti. Säätiedotus on ainakin luvannut sitä, mutta eipä se ennustanut näin kovaa tuultakaan, että saa nähdä mitä sieltä tulee. Joo, elikkä... Tänään ei ole vielä satanut lunta, mutta kaikkea muuta on ollut. Joo, tällaisen Berklöön Sig Smashillä tullaan heittämään, missä tuo koukku tuo selässä, painonasta tuo vatsassa. Pystytään täällä kumilla kalastaa tuolla kaisikon sisällä ja Antti lähtee. Tällä Chilla Spinnerbaitilla ja tämä väri, punainen pää valkoinen, on väri, jolla mä oon tästä kyseisestä järvestä saanut metrin kaloja. Siihen on luottoa tämän värisessä vedessä. Ja me aloitetaan aika myöhään se kalastus. Me satsataan enemmän siihen iltaan. Kyllä me niin lähdetään yli 5 metriä hakemaan, muuten tämä on niin epäonnistunut. Viimeksi me oltiin täällä, niin mentiin ihan kevyesti yli 5 metriä. Johonkin 5 tuntia pyöreistä, sehän 5-15 saatiin tulokseksi. Joo. Ja toivotaan, että päästään niinku siihen samaan ja vähän parempaa. Joo. Kaikki pitää mennä nappiin, siis meiltä vaaditaan paljon, että keli on haastava. Keli on haastava, mutta niin ollaan mekin, vai miten sitä sanotaan? Niin. Toivotaan parasta ja muuta kuin he kireitä siimuja. Sitä niin. Toivotaan, sitä niin. Kyllä. Haluatko sä haalata? No en mä tiedä, minkä kokoinen. Saalimeita ainakin on se yli 60. No kyllä se varmaan on yli 60. Sehän on mun mielestä hyvä lopettaa tää ennen kuin vähän rillata. Ja muuhun on aika slow motion mä en. Sanoissako en mä näe mitään? 75. 75. No niin. Kiitti moi. Takas kasvamaan. Pieni kaunis haukki. Heippa. Kalakortille hei. Noin. Se on aina positiivissa. On. Where are the pikes? How do you feel, Pelle? I feel much better about this place. Yes. I think it's a little bit warmer in the water here. We have 14 degrees. So probably a little more active fish here. So I'm gonna fish this and see what's happen.
Yeah. It's poor. Yes, loosely. Nice. There we go. There we go. I think this is our. Oh, it's hanging weirdly. Yeah, in the side of the net. Oh fuck. Don't do anything stupid now. 78. Oi, semmonen 78 senttinen limatuubi sieltä pötkähti. Pannaan jatkaa matkaa. Oho, hän lähti. Is that fish is our big in our big five? Yeah. Our big five at the moment is 78 centimeters. Big five minus four. But remember, we're never doing it easy for us. No. Always. Why in should the we? Final hours or something yes, like usually. That. Voisinpa veikata, että on aika pitkä kala, jos tuosta tuotosta saadaan. Tai sitten heittää justiin vasemmalle se ohi taas. Se perus vasemmalta ohi. Hyvä, suoraan päälle. Ei reagoin uutta vaan. Nyt osun vähän sen vasemmalle. Nyt sä heitit vähän pitkäksi, jos me liuutaan niin lähelle, mutta uita siitä vaan. Sitten se tulee, kato viehi just. Joo, niin tulee. Lähti vaan pois kala. Näit sä? Sen voi sanoa jo, että tuo oli 110. Melko varmasti. Oli se nyt sen verran jo pitkä kala. Meillä kerran soutuvene kaatui, kun oltiin lähdössä laiturista ja mummo ja iskä molemmat niin samaan aikaan. Nyt on ihan ok kala. Mummo ja iskä samaan aikaan ne jotain siinä teki. Odotas minulta, ankkuri vähän viukuu vene päälle. Kela vaan löysi pois, vene tulee päälle. Ihan ok, visu siellä. Siellä River Pike vaihtelee henkestään. Ihan komea pöllikä. Oh, kala! Nyt on jo ehkä metri, mä sanoisin, että metri on aika lähe. Kato, onko komea kala, Aapo? Väh. Oh! Mä lautaan nätis kunnos. On. Taas ihan helvetin paksu. Ja siihen lähti irti. Miten paksu kala? Taas on 10 senttiä liian lyhyt tohon paksuuteen nähden. No, aika painava. Oh. Painavan näköinen. Oho. Kato, mitä Ville sanoi? Ville sanoi 102. 103. 103 senttiä pirteää jokihaukea. Nyt kelpaa poikien hymyillä. Tähän asti päivän pisin sokkokala ja todella tärkeä palanen Big Five-korttia. Tulostaulukossa ei suuria muutoksia vieläkään. Paitsi että Rapalalla on 5 kalaa kasassa, ja myös Shimano on rikkonut kuparisen. How do you mean on that side, yeah? Yeah. Could be worth trying. Yeah. Oh, there we go. Small fucker, but at least it's yeah. Probably the same, right? Yeah, could be. Not even 60. Vähän pieneni taas kalan koko, mutta pannaan jatkamaan matkaa, kaveri. At least there's some fish here in this area.
Gator on siirtynyt takaisin syviin vesiin luotaamaan. Heillä vasta yksi kala livelaitteella kalastettu, eli vielä toinen sallitaan kortille. Ja sieltä vastari ja haavi esille! Ei tää ehkä ole sen pidempi kuin se ensimmäinenkään, mutta on paksu. No, kyllä se 170 kiloa. Käännepaa hienosti. Kun mä saisin sen vaan tonne sen verran. Nyt muinen lähtee veneestä. 111. 112. Onko? Ala. Pikkasen vies pystyy ihan skidisti. Noin. 112. Haluatko puun, onko kympin kala? Ei tarvitse puun. Joo. Heitäks hetkeks haavis? Jydän. Minkäs pitoinen se oli? 112. Minkä pitoinen se piti olla? Eikö se pitänyt olla 112? No, ole hyvä. Kiitos. Päivän tähän asti isoin kala. Komea 112 senttinen haukimamma. Nyt on Gatorilla komeat livekalat kortilla, mutta sokkokaloja pitäisi parantaa. Kato, meillä se heittää vittu oman virvelinikin tuonne jolhoseen. Nyt on ihan hyvä kala, hei. Niin on. Moi, meinaa pote bra. Tää on hyvä asetelma. Se joutuu vai taistelee virtaa vastaan. Me vetää sitten tänne hyvä tuntumo päälle. Paras asetelma kalamiehelle. Ootko muuten koskaan miettinyt sitä, että kun jengi on kalankaa, kun niillä on vähän niinku paniikkia jännittää? Sullahan ei ole se koukku suu vielä. Mä sanon tuolla kukaan tuolla veessä, että meillähän ei ole mikään kiire tässä. Huh. Kato taas. Puhko oli siisti tärppi. Huhu. Vaikutti ensin, kun se pysyi niin hyvin tuossa syvällä, että on niinku oikeasti vielä iso. Joo. Mä luulen, että toi virta vaikutti vähän. Me mentiin tähän suuntaan ja se meni tonne. Niin, ja se osasi käyttää sitä. Se osas. Pedolla on tullut kaikki omat isoimmat tästä systeemistä. 13 puokkia, 11 kakkonen ja semmoinen vähän vajaa 12. Se oli vähän epäselvä tilanne, mutta semmoiset ihan rapiat 10 plus. On ollut hyvä kokoiset. Mä lauta minkään värinen. Toi on kova. Nyt on hyvä kala. Pakko keskeyttää sen verran. Nyt on zebra. Nyt on bra. Ode bra. Ja måste se ja här är bra. Jedda här. Ode. Ville yleensä ottaa noita kaloja silloin kun mä höpöttelen. Kesken mainospuheiden. Niin no. Sorry. Se on hyvä. Sorry to interrupt you. Ei oo vielä tulos. Ei oo vielä tulos. No, no hätä. Nyt on hyvä. Älä. Ei oo vielä tulos. Ei oo vielä tulos. Otan yläkautta. Hukutetaan se sinne. Nyt. Ei vielä. Laita vaan, otat niinku koppaat, ne työnnän sinne virran mukaan. Kova! Voitte jatkaa vieheen esitellä. Thanks. Nyt on hieno. Aika turakka on tämä. Oh. On kyllä leveitä kaloja. Ui, jumalauta on painava kala. Tasan. 100. Kato mikä. Se on syöntä. Saljetaan lavet joku. 100 senttiä. Onko se suorainen siellä? Oh. Taas metrikala rapalalleen. Joki on aamupäivästä alkanut rokkaamaan todenteolla ja komeita kaloja nousee vähän väliä.
Seuraavaksi on väliaikapuhelun aika ja tiimit kuulevat toistensa tulokset. Team Abu Garcia Finland haluaa ilmoittaa tältä kauniista kesäisestä Suomesta meidän tämän hetken tilanteemme, ja se on pyöreä nolla. No niin, täällä on sitten Team Daiva ja meillä on aika lailla sama tulos, eli pyöreä nolla. Ja täällä kauniissa Ruotsissa pyöreä nolla. Team Shimano, kaunis kesäinen Suomi. 78 Big Five. 78 senttiä. Hyvinhän te olette onkin. No, täällä on Gatori. Meillä on 4 kalaa ja 396. 396. No, sitten Team Rapala. Päivää vaan kaikille. Päivää. Big Five 457. Hyvä Ville. Rapala 457. Onneksi olkoon. Oliko se 45 senttiä vai mikä se oli? 45,7. Hienoa. Ensimmäisessä jaksossa oli selkeästi kaksi onnistujaa. Rapala ykkösenä jo todella kovalla lapulla. Tuloksella 457 senttiä. Gator kakkosena, kolmella todella komealla kalalla. Shimano ja North Silver eivät onnistuneet löytämään tarvittavia kaloja ensimmäisellä puolikkaalla, joten taktiikkamuutoksia ja parannuksia on varmasti luvassa seuraavassa jaksossa. Abu Garcia ja Daiwa eivät vielä heittäneet heittoakaan, mutta väliaikapuhelun jälkeen on jokaisen joukkueen viimeistään aloitettava. Hei, Rapalalle iso käsi. Oh, siellä oli hyviä. Mutta siinähän nyt, kun meillä on vähän tämmöiset avoimemmat säännöt, siellä on varmasti joukkueita, jotka on vielä aloittanut kalastamista. Mm. Joo, tai joo, ehkä joo. Kalastanut vain hetken aikaa. Että... Niin, ja sitten voi olla joukkueita, jotka on jo ihan ehtoa puolella. Niin kuin me. Niin. Nyt on annettu koko aamupäivä aikaa kaikille muille. Pitäisikö me alkaa onkin? No, pitäisikö alkaa? Tässä pikkusen ooteltu jo liikaa. Että pitäisikö mennä jo? Meille ihan uusi juttu. Niin on. Ai. Tuntuu hyvältä. No, onks voi lopettaa? Eihän me nyt lopeteta. Tuli hirveen myrsky, niin pojat ei päässyt kukaan oikeesti väsy. Yeah, lots of teams probably starting late. Yeah. But... We didn't, and we had a little bit struggling in the morning. Yeah. Yes. Didn't think that we end up with one pike on the paper, but it's fishing. So everybody, see you in the next episode. Then we're gonna do a little bit of comeback. Okay. Bye bye. Bye. Seuraavassa jaksossa viikon päästä. Ai että. En tiedä, voisiko päivää paremmin aloittaa. Sitten saadaan tämmönen valtava kala puoli tuntia ennen loppua. Yes!